kun paska iskee ihmiskuntaan, niin kärpäset saapuu. Ja se on asia, mistä mä tämän video halusin tehdä. Mä oon pikkusen hermostunut ja tää on pikkusen negatiivinen video. Ainakin verrattuna mun kaikkiin muihin videoihin. Ja mä tiedän, että tällaisilla korona-aikoina ei pitäisi ollenkaan lietsoa vihaa. Joten kato tää video nyt harkiten. Kaikki kuitenkin alkoi tänä aamuna, kun rupesin katsomaan mun somefiidiä ja mä huomasin, että koronan aiheuttama pelko ja viha ihmiskunnassa oli tuonut paikalle valtavasti auttajia. Sitten mä kattelin näitä auttajia ja mä huomasin, että siellä auttajien joukossa siellä täällä oli sellaisia viestejä, kuten nyt haluamme kantaa kortemme kekoon ja sen vuoksi saat nämä kartoitukset meiltä veloituksetta, tai haluamme auttaa pienyrittäjiä, sen takia tarjoamme tämän meidän verkkowebinaarin ilmaiseksi sinulle, taikka koska korona tuo epätoivoa, niin tilaa meiltä leikkokukkia -20%. Eli tällaisia käärmeitä, jotka pyrkii hyödyntämään tätä pelkoa, mikä ihmiskunnassa vallitsee. Siis sellaisia yrityspäättäjiä ja muka-auttajia, jotka miettii, että miten minä voin hyötyä tästä koronasta. Ja ne on just niitä samoja tyyppejä, jotka eilen illalla, kun hallitus päätti, että Business Finlandin kautta jaetaan rahoituksia, niin miettii, että minkälaisen hakemuksen kirjoittaisin, jotta saisin sitä rahaa. Huolimatta siitä, tarviiko ne sitä vai eikö ne tarvii sitä. Koska näinä aikoina ei tarvita tästä tilanteesta hyötyjiä. Tämä on vakava asia. Me tarvitaan rakkaudellisuutta, me tarvitaan pyyteetöntä auttamista. Tämmöiset käärmeet kuvittelee, että elinkeinoelämä pyörii palvelusten ja vastapalvelusten lakien mukaan. Niin, että tehdään asioita, jotta sitten saisi vastapalveluksia ja mietitään, että miten jokaisesta yhteydenotosta ja tekemisestä ja viestistä tulisi maksimaalinen hyöty mulle. Niiden pitäisi hävetä. Toki näinä aikoina nousee myöskin valonsotureita. Aina kun pimeyden voimat liikkuu, niin myös valonsoturit on paikalla. Ja kyllä mä oon tänään todistanut taas niin kuin ihan uskomattomia juttuja. Semmoisia kuin koodifirma laulaa etäpalaverissa porukalla Finlandiaa luodakseen toivoa ihmiskuntaan. Sellaisia kuin paikalliset yritykset alkaa pitämään poikkeustilaa podcastia, taikka metsuri puunkaata ja filosofoi metsästä tuodakseen toivoa ja kertokseen, että kuinka voi auttaa, taikka somekonsultti kertoo, että nyt kun hänellä on kalenteri tyhjä, niin hän kerkeisi hakemaan mummoille kauppakasseja. Tämmöisiä valonsotureita näinä aikoina tarvitaan. Ja niitä loisijoita, jotka miettii, että miten tästä tilanteesta voisi hyötyä, niitä me ei tarvita ollenkaan. Ja tämä on hankala tilanne siksi, koska tavan ihminen, kun se näkee näitä ristiriitaisia viestejä, niin se helposti kyynistyy. Ja se ajattelee, että se miljonääri, joka suostui luopumaan vuokristaan, teki sen jonkun julkisuuden vuoksi tai mainetehon vuoksi. Mutta voin sanoa teille, että ei tehnyt. Ja valonsoturit ei tehnyt niitä temppuja siksi, että ne ajatteli, että ne sais jotakin hyötyä. Ja jos sä oot itse semmoinen kyyninen paskiainen, joka ajattelee, että tää perustuu vaihtokauppaan ja huomiohuoraamiseen ja oman edun tavoitteluun, kaikki teot, niin voin sanoa, että sä oot väärässä. Kaikkein suurimmat teot ihmiskunnassa on aina kummunnut siitä pyyteettömästä yhdessä tekemisestä. Ja sitten kun sä joku päivä sen tajuat, niin sä hoksaat, että hitto miten raskasta on ollut kaikki nämä vuodet, kun olen miettinyt joka ihmiskohtaamisessa, että miten manipuloin tämän omaksi hyödykseni, tai minkä takia tästä on minulle maksimaalinen hyöty tästä kohtaamisesta. Kyllä te tiedätte sen tilanteen, että jos pyyteetön perheenäiti siivoaa asunnon siksi, että hänellä on itsellä hyvempi olla ja hän tietää, että perhe nauttii, niin hän on onnellinen. Mutta jos hän siivoaa sen siksi, että hän saisi muilta perheenjäseniltä kiitosta ja kukaan ei kiitäkään, niin tuntuu tosi pahalta. Nämä on vaikeita aikoja. Tein tämän videon varoitukseksi teille markkinoijille. Älkää keskittykö siihen, miten te hyödytte
keskittykää siihen, mikä on oikein. Tein tämän opastukseksi teille, iso yleisö. Elkää kyynistykö näiden väärien profeettojen edessä. Tämä on niin tärkeä video. On niin poikkeukselliset ajat, että pyydän sua tykkäämään ja jakamaan tätä videoa.